tän. Kuinka kauas ne nähdään? Siellä menee. Rosti, se meni vähän kaukan se yksi. Vai mitä? Kärjestä. Nopeus. Hyvin kuuluu tänne asti, kun ne parkkuun menee. Mä katon tuleeks. Tästä ei näe. Agostiini. Agostiini oikein ollut sillä määrällä. Se ei ole saanut pyörää kääntyä. No se nautiskelee, kun se pääsee taas pitkästä takaa ajamaan. Imatralle. Se tulee. Ja se tulee Fiikus. Kakkonen ja 15. Nää mitään tästä. Mä näen. Näytäs. Kuvaaks se nyt mitään? Hei, oliks se Agostiini? Ei. Eiks se toinen ykkönen Agostiini? On se iso pyörä. Toi oli pikkunen. Se voi olla sekin, se, mitä ne toisi takaisin. Eikö se nyt ollut 3 ykkösiä? Agostiini! Mä saan siihen nojattua siihen puuhun. Nyt on 4 niitä. Ykkösiä, joo. Mikä niistä oli Agostiini? Se on se punaharmaa mun mielestä. MV-akusta. Voisiko se tölkin nostaa aina toiselle puolelle, ettei tuuli vie sitä sinne radalle? Niin, jos ei kuulu mulla. Vittu mikä pässi. Ota se tölkki siitä pois tänne puolelle, ettei se tuuli puolelle sitä radalla. Hyvä. Missä eikö tässä? Että saas. Ne oli Turusta. Nyt näkee kunnolla. Niinku ei siellä... Se on jaamu, siinä on. Se on varmaan se. Riika. Eikä tätä uuden. 10 vuoden.
Se oli Agostini, kun meni varikolle. Niin. Mä luulin väärin. Ja tulee toinen ykkönen tulee. Eikö tää ollut piikki vai kaksipuokki tää pienempi? Joo. Ja kaksitahtinen toki. MV Agusta on nelarin. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Niin. Rata kuiva, niin Kyllä. Ne menee varikolle, joo. tapahtuman kannalta.